T2H alkaa rakentaa ihania koteja Vantaalle, värikkääseen ja urbaaniin Martinlaaksoon. Tulevat kotimme kohoavat loistavaan osoitteeseen, aivan juna-aseman ja Martinlaakson uuden ostoskeskuksen viereen. Täällä jos missä onkin perusteltua sanoa, että kaikki tärkeimmät palvelut sijaitsevat vain muutaman askeleen päässä. Niin kaupat, ravintolat kuin erilaiset hyvinvointipalvelut, eli kampaamot, kauneushoitolat ja kuntosalit. Samoin kirjasto, uimahalli, päiväkodit sekä koulut. Eli Martinlaaksossa on todellakin kätevä liikkua kaupunkimaisesti jalan tai fillarilla. Kulttuurin nälkään täältä löytyy puolestaan Martinus, konsertti- ja kulttuuritalo, jonka tarjonta ulottuu musiikista stand-upiin ja tanssista teatteriin. Kaupunkimaisuuden lisäksi Martinlaakso tarjoaa vehreyttä ja liikunnallisia virikkeitä. Mikäpä sen suloisempaa kuin viettää kesäpäivää vaikka Jokiuoman puistossa minigolfin parissa. Aika makea paikka tämä Martinlaakso, vai mitä?